Kappati. Oi. Oppista. Ja hyvä. Hyvin noustu. Hyvä. Kyllä vauhtikin kasvanut, kun katsois, meni niin hitaasti ja Pitkät askeleet. Älä nyt konttaa se. No niin, joo, nyt nouset siihen. Oliko sulla liikaa lastia siellä mukana? Töks. Joo, käännä siihen, kato, joo. No niin, hyvä Lenni. Hommat jatkuu. No niin. Siitä vaan. Hyvä Lenni. Kova vauhti, oho. Kappati vaan. Tää on salvi, josta mä oon Ui.